Hei, minä olen Aulis. Ja minä olen Soili. Mut kyllä on kuule ikävä sinne Israeliin. Aivan. Muistatko, kun oltiin ensimmäistä kertaa Jerusalemin raamattokodilla? No se on jäänyt kyllä mieleen. Oli aikamoinen kokemus. Joo, monenlaista tehtiin. Siirreltiin huonekaluja huoneesta toiseen ja kerroksesta toiseen, lähinnä sänkyjä ja no kirjoituspöytiäkin kyllä. Ja mutta ei siinä mitään huoneesta toiseen, mutta kun siirrettiin talosta toiseen. No niinpä. Noin 1,5 kilometrin matka. Danielillähän oli auto, mutta se oli niin hirveän pieni, että ei semmoinen parisänky siihen mahtunut. No ei mahtunut. Mutta opiskelijat on moniin taipuvaisia. Niinpä. Ja tämä ongelma kun tuli, että ja sitä pohdittiin, että millä se parisänky saataisiin vietyä sinne toiseen taloon, niin pojathan sanoi riskinä miehinä, että no mitäs tässä mitään autoa tarvitaan, että mehän kannetaan se sinne. No niin, siinä sitten kävi jollakin, oli patja olkapäällä ja ja 4 miestä parisänkyjen ison patjan kulmissa kiinni ja sitten lähdettiin kantamaan ja mentiin koko kylän läpi niin sängyn kanssa ja se oli siinä. Kyllä. Muutto tuli tehtyä mukavasti. Kyllä.